ja pykälään 8 Ruskon ja Ruskonselän kaupunginosia koskeva asemakaava ja asemakaavan muutos, Ruskon jätekeskus 564/2075. Ja todetaan, ennen kuin aloitetaan keskustelu, että siinä kartta selostuksessa asemakaava merkinnät ja määräykset, kolmas laatikko, niin se on korjattu. Se on ensimmäisessä versiossa ollut niin, että siinä on ollut pelkkä E-erityisalue ja nyt sitten korjatussa versiossa EJ, eli jätteenkäsittelyalue, mutta ei merkittävää muutosta. Ja se on tosiaan pelkästään siinä asemakaavamerkinnöissä ja määräyksissä, ei varsinaisessa kartassa. Ja avataan keskustelu ja valtuutettu Ojalehto, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. En tiedä. Me tuossa Matin Heikin kanssa päästiin jo hyvään keskusteluyhteyteen, niin voisi sitä tässä kohtaa sitten jatkaa, vaikka en tiedä aiheuttaako se sitten taas tuonne puhujalistalle paljonkin nimiä lisää, mutta musta tuntuu, että tässä on sattunut pikkuinen tympi ja moka kaavan valmistelussa, eli siitä on se vanha moottorikelkkaura katkaistu, mutta mihinkään ei ole vetty eikä merkitty korvaavaa reittiä. Oulussa on kuitenkin Suomen eniten moottorikelekkailijoita ja kohta liki 10 000 kelekkaa. Jos laskee, että näistä jokainen tonnin keskimäärin vuodessa käyttää, niin se on 10 miljoonaa rahaa pyörimään tähän kaupungin rattaisiin. Silti tämä suuren harrastajajoukon mahdollisuuksille viitataan kintaalla tässä kaupungissa. Kysyisinkin nyt apulaiskaupunginjohtajalta, että miten nämä korvaavat urat on suunniteltu toteuttaa. Ja miksi suurimpaan pohjoisen kaupungin osaan, eli Haukiputtaalle, ei mahdollisteta tällä hetkellä minkälaista kelekkayhteyttä? Valtuutettu Simonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, Ojalehto vähän sanoikin jo samasta asiasta, mistä itsekin ajattelin. Eli jäin ihmettelemään pikkusen tuota vastausta korveen suoraan asukasyhdistykselle, että tuota, jos mikä vähän karikoiden sanotaan, niin sillä vastata, että se kelkkaura on katkaistu jo Hiukkavaaran kohdalta, niin sitä ei enää tarvitse välittää tässäkään mitään. Että tuota, minusta se on pikkusen lyhytnäköistä ajattelua sillä, että tuota, se on kuitenkin tosiasia, että täällä pohjoisen isossa kaupungissa kelkkoja varmaan tulevaisuudessakin on, vaikka allekirjoittanut kelkan myykin vuosi sitten pois. Mutta tuota, se on ennen kaikkea niiden, joilla ei ole kelkkoja, niin niiden kannalta todella tärkeää, että nämä kelkkaurat eri asuntoalueiden ympärillä on, koska ne kelkkailijat jotakin kautta sinne kelkkaurille ja reiteille menee joka tapauksessa, ja en jaksa uskoa, että niitä täysin pelkästään vaan kärryillä kuskataan, vaan ne sitten mennään niitä pyöräteitä ja ojanpenkkoja ja muita laittomia reittejä pitkin, ja se on kaikkien etu, että ne urat ja reitit huomioidaan ja siinä vaiheessa, kun kaavoja suunnitellaan, eikä niin, että ensin tehdään kaavat ja sitten jälkeenpäin ihmetellä, että eikö täällä olekaan missään yhteyksiä. Kyllä ne on ihan samalla tavalla niin kuin kaikki muutkin ulkoilureitit, niin minusta niitä pitäisi jokaisen kaavan yhteydessä miettiä suoraan, että mikä on se korvaava yhteys silloin, jos joutaa jotakin katkaisemaan. Kiitos. Apulaiskaupunginjohtaja Matti Heikki, olkaa hyvä. Niin, puheenjohtaja. Siinä asemakaavan selostuksessa sivulla 10, kohta 3.1.7 on kyllä mainittu moottorikelkka reiteistä. Mä luen nyt ääneen, se on kohtuullisen lyhyt. Eli Kalikkalammen tien päässä voimallinen alla on merkitty moottorikelkkaura, joka johtaa Haukiputalle ja Kalimen ojan varten. Joo, että se tuota, että kyllä mä näkisin, että se, niinku, se on siinä niinku mainittu, mutta tuota, ihan tuolla tarkustasolla, mitä sitten niin kuin Matias kysyi, niin osa sen tarkemmin vastata. Tarkistetaan tuolta osin. Valtuutettu Simon. Arvoisa puheenjohtaja, sen verran jatkan tai kommentoin tuohon, että kysehän ei ole siitä, että jostainhan sinne tosiaan pääsee edelleen ja tuolta Ruskotunturin suuntaan ja tuonne Alakylän suuntaan, mihin se menneekään. Mutta se, että kun meillä on uusia asuinalueita, niin kyllä täällä Oulussa on systemaattisesti, jo niin kuin oli Jylkynkangas ja nämä, niin systemaattisesti katkaistu pois aina sieltä uudelta asuinalueelta ja sen ympäristöstä se ura. Ja sehän se ongelma nimenomaan on, että jos niitä isoilta asuinalueilta ei päästä sinne reitistölle, niin silloin tulee sitä turhaa asiatonta häiriköintiajoa.
Hyvä. Päätetään keskustelu tältä osin. Ja kaupunginvaltuusto hyväksyy päätösehdotuksen mukaisesti kaupunginhallituksen päätösehdotuksen, siis kaupunginvaltuusto hyväksyy. Ja päätetään pykälä 8.